Pyörät ne pyörivät ympäri pyörii kyllä ja laulubussi kiitää pitkin maailmaa, mutta niin onneksi kulkee myös posti. Siinä ja Taikaradio-orkesterin uusinta CD-levyä laulubussia voi tilata. Ohjeet löytyy nettisivulta. Ja jos haluat, niin liitä viestiin vielä, niin mä laitan sitten ihan omistuskirjoituksenkin siihen mukaan. Hei! Laulellaan aina kun tavataan. Moi moi!